Nyt syöttövuoro on serbialainen Bakalov. Hän puolestaan syöttää aika varmasti, vain 3 ässää tällä kaudella. Laittaa Pena. Hakala puolustaa, mutta puolustaa tänne Kulttuurikeskuksen katsomoon pallon ja siitä piste Seppo. Baseballiakin ammattilaisena pelanneelle Angel Penalle ensimmäinen piste tähän kauttakin. Jonkin aikaa peliä juuri tuon polvivaivansakin takia. Toni Mäkitupaa, Ettan passari syöttää verkkonaan kautta, Kolina saa vielä siihen kättänsä alle ja sitten Pena laidasta ja aikamoinen paukku tulee Angel Penalta, joka johdattaa joukkueet ensimmäiselle tekniselle aikalisälle 8-7 muuramelaisjohdossa ja tässä nähdään vielä tuo Penan hyökkäys laidasta komeasti ja siihen ei enää Mäkitupa saa puolustusta aikaiseksi kamppailuun ja sillä 10-9 Etta myös johtoon. Laidasta Pena onnistuu ja kun paikalliset muun muassa ottelukuluttajat Tatu Rauhansalon entisen Muuramen valmentaja pelaajan on näköjään Angel opettanut myöskin nimekeen lausumaan, niin mekin voisimme tietysti tämän venezuelaisen kunniaksi tuota sukunimeä sanoa Penjani, kun näyttää tuo aaltoviiva siellä kirjaimen päällä olevan ja sieltähän Angel Peña tulee ja laittaa 4. pisteeseen tähän avauserään ja vie Muuramen 11-10 johtoon. Näin Torinan käsien kautta tulee onnistuminen johtopiste. On koululaisten takaa aika 13-17. Huuskosen Leija löytää Kolinan sormet. Taakse passia ykköspaikalta tulee Peña, joka ei jätä kyllä mitään epäselväksi. Onko mies iskussa tänään vai ei? 5. piste Peñalle. Ja kotijoukkueen Muurameen juhlii 5 pisteen johdossa 18-13. Ja täältä nähdään, ei ehdi Bakalov tuohon torjuntaan mukaan ja laitatorjun Hakala ja Bakalovin käsien välistä onnistuu. Näin lähtee Lauri Hyppäri, se on hyvä, mutta niin on myöskin Kolinan vastaanotto. Jälleen Ikonen keskeltä, se puolustetaan ja sitten Sielavs, iso pallo, Kolina, Seppälä. Entäs tämä, se tulee hihalla yli ja tästä on Etta nyt tehtävä piste. Laitaan Sielavs, Muuramella elää. Laitaan passi, Peña 3 miestä vastassa ja sieltä käsistä pallo kimpoilee pelaamattomiin Ettalle ja pitkä taistelu pallo. Tuo lopulta pisteen kotijoukkueelle ja se piste on todella arvokas 21-18 ja sieltä nähdään vähän Bakalov-Smedins torjunnan käsistä, pallo kimpoilee sitten tuonne etukentälle pelaamaan 2 torjuntapistettä avauserään. Kokeilee seuraavaksi syöttämistään. Edelliset syöttövuorot ovat päättyneet yhteen syöttöön mieheltä. Laidasta Peñaa. Niin päättyy Huuskosen syöttövuoro tälläkin kertaa yhteen, kun Peña lyö 7. pisteensä tähän kamppailuun. 32-vuotias. Hauska venezuelalaisherrasmies. Näin Bakalovin torjunta käsiin hyytyy Saksan toista Bundesliigasta ja sitten ykkös-Bundesliigasta Bad Saulgaun joukkueesta vähän kokemusta. Peña laidasta. Mielenkiintoinen tarina tuossa Hakalan aikuisuran lentopallo aloittamisessa tuolla Bad Saulgaussa oli se, että hän pelasi siellä vuoden yhdessä nykyisen maajoukkueen kapteenin Jukka Lehtosen kanssa, joka aktiivisessa Palepa kävi hakemassa 3-1 voiton Saimaa-Volleista. Hyvä taas se mielenkiintoisen ottelun päätteeksi. Edvard Venski, Antti Esko, Hannu Hautamäki siellä johtohahmoja. Palepan voitossa, kun nyt pelataan jälleen pidempää palloa. Mäkitupa viereen, Huuskonen siirtää, Korhonen tulee, Pahtaja hakee, Mäkitupa passaa ja Sielavs julistaa, mutta julistaako pallon päättyneeksi? Ei, hyvin hakee Peña vielä tämän. Seppälä laittaa rauhalla sormilla yli, hieno pallo, laitaan Hakalaa. Lyö tällä kertaa yli. Komea piste kotijoukkueelle ja se tulee lähes täydellisesti tähän asti ottelussa pelanneen Lauri Hakalan virheellä nelospaikalta ja 1 piste vaan pelataan, kunnes Ettan valmentaja Olli Kuoksa ottaa joukkueensa lepotauolle. Tietää varmasti kuinka... Huuskonen. Kolina, Seppälä passii nyt sitten Peñalle 4 ja Peña tykkää sieltä lyödä palloa viistoon. Tällä kertaa 9. piste Peñalle. Ja näin se piste syntyy ja se on 8.
Mäki-Tupa, joka on saanut Ettalaista siellä eniten tänään olla. Otetaan sitä, että tällä rotaatiolla homma niin sanotusti toimii. Tämä rotaatio on kääntänyt kuitenkin seuraavaan rattaaseen Penja, jolle piste on illan 10. Näin tulee kakkospaikalta venezuelalaishakkuri. Torinan käsistä onnistuu Elme Kaventi. Lähtee syöttämään seuraavaksi. Siellä pysähtyy nyt sitten Penjan vahvoihin käsivarsiin ja niiden muodostamaan torjuntaan. Sieltä se tulee 4. torjuntapiste sitten tänään Muuramelle. Näin tuohon puoleen väliin kättä pallo suunnilleen osuu ja siitä tämä numero 5 syöttämään. Ja voimasyöttöhän sieltä tulee. Smedins ottaa siitä lähes Pahtajan edestä pallon toiseen laitaan. Sielavs joutuu laittamaan sormilla yli. Ei kulje tuo akseli nyt Ettala, sitten Sielavs tippaa, Korhonen hakee. Passi Kyrölältä Kolinaa ja 3 torjunnan eturessuun. Taitelee pallon Leksa Kolina tästä tilanteesta. Tärkeä piste Muuramelle. Muuten ero olisi kasvanut 4. Nyt se jää 2 ja Penja jatkaa 12-14. 2 pisteen päähän on nyt itsensä köyjännyt kotijoukkueen. Penja on ollessa syöttövuorossa yhä edelleen. Pahtaja nyt on hiha kohdillaan, laitaan siellä. Libero on jälleen pelikunnossa ja sieltä tulee Mäki-Tupa. Mäki-Tupa syöttö. Penja laidasta, Bakalov. Ja pallo kimpoilee saavuttamattomiin ja siitä Penjalle tusina pinnoja tänään täyteen. 23-19. 19-23 syöttävä joukkueen Muuramen pisteet. Mutta 4 pisteen takaaja-asemaa ja 4 eräpalloa jäljellä Ettalla, kun on Penja. Mies Etelä-Amerikasta laittaa Smedins. Mies Latviasta hyökkää vastaanottaa, hyökkää pitkäksi. Muurame kaventaa 21-24. Ettala on 1 aikansa käyttämättä. Sitä ei kuitenkaan vielä Vuoksa missään nimessä käytä. Mikä on sitten tilanne, jos tästä tulee vielä onnistuminen. Muuramelle Penja jatkaa. Yleisö taputtaa rytmikkäästi, kun Penjan syöttö on murhava vitosnurkkaan. Ja nyt Vuoksa käyskentelee ottelun verkkotuomarin viereen sen näköisenä, että kädet tekevät T-kirjaimen merkiksi aika lisän joukkueelleen. Komea syöttö Penjalta, se on 4. ässä Muuramelle. Ja samalla Penjan 13 pistemaan. Kun Penja, joka veti todella komean ässän tonne Smedinsin hallinnoimaan vitosnurkkaan äsken, jatkaa. Sieltä on tullut kaukaa 7 pisteen takaa, Muurame nyt 2 pisteen päähän, mutta ruudussa pitää Penjan syötön pysyy, Hakalan vastaanotto ja sitten iso passi toiseen laitaan Sielavsille. Ei ole passi kovinkaan puhdas ja siihen Sielavs ei pääse hyökkäämään. Muurame on hoitanut jälleen 1 eräpallon. Ja Muurlella 1 eräpallo pelastettavissa enää ja sitten saisi vähän tilaa hengittää Angel Pena. Ja Penja on sytyttänyt nyt kyllä kotiyleisönkin kannustamaan. Jos tämä ei sytytä, niin ei mikään. Ja vielä 1 pitää pysyä ruudussa. Hakala vastapallo, Kolina vastapallo. Ja Kolina tasoittaa erän. Huima nousu Muuramelta mukaan taisteluun erävoitosta. 24-24 aikalisät on Ettala käytetty. Keihäskoski saa komennon kentälle juuri nyt. Hän tulee Bakalovin tilalle. Näin näyttää verkkotuomari Matti Koski, viivytysvaroitus tästä tilanteesta, että Letta pelaa vain aikaa, niin kuin Penja näyttää. Ratkaiseva isku lähtee tästä syöttöpaikalta Huuskoselle ja Kolina. Seppälä jälleen iso laitaan Penjaa ja hän tykittää samalla verkkovirhe vieraille, mutta Penjalta jälleen 1 piste lisää. Kokonaan yli 18 pisteen keskiarvolla ja kaikkiaankin yli 17 pisteen keskiarvolla tänään viihtynyt pitkäkin shiftejä tuolla syöttöpaikalla jälleen Kolinalle. Kolina hiha on hyvin kestänyt tämän erän alun ja kovaa Penjaa viistoon. Hänen 15 pinnansa tänään. Tasoittaa 3. erään 3-3. Sieltä se viisto tulee ja sinne ykkösnurkkaan se menee.
Edelleen Colina. Nyt voisi syöttöjen kohdetta vähän vaihtaa sen verran hyvin. Colina noita palloja poimii. Ja tämä pallo ei enää Smedinsin näkökenttään tule. Näin Muuramelle siitä tasoitus 4-4 Mendes. Smedins pallo vastapalloksi ja sieltä vastapallosta sitten Penjalle jälleen 1 pisteen lisää. 32-vuotias muuramelaishakkuri syöttövuoroon. Smedins tuohon 3 metri hyppyleijaa. Ja nyt tulee Colinalle sitten vastaanotto virhe vastapalloksi. Sitä ei kuitenkaan Etta pysty käyttämään hyväkseen. Sitten ykköspaikalle Penja. Ja sitten Mendes on hyvin hereillä toisessa laidassa. Ja sieltä nelospaikalta Mendes käy sitten noutamassa joukkueelle pisteen. Ensin ottaa Penja hyvin kiinni ykköspaikalta. Ja se on kun passi Mendesille ja sitten oikea käsi heilahtaa. Laittaa mikä saa vauhtia. Korhonen Seppälä laittaa, jossa Penja. Hänen hyökkäyksensä takakentälle tarkasti. Kovasti Kuoksa on sitä mieltä, että tuo hyökkäys oli pitkä. Tästä kuvakulmasta ei pysty sanomaan, mutta 13, kun Tuomo Ikonen saa jatkaa syöttöjä. Smedinsinä vaikeaa. Siellä hyppii Penja palloon ja onnistuu tuomaan Muuramen lentopallon tasoihin. 13 ottelun toisessa erässä. Tuomo Ikonen jatkaa. Liigaennätys tällä kaudella erävoitosta tuossa edellisessä erässä. Erinomainen syöttövuoro silloin Penjalta, joka toi yhden ässänkin. Hyvä nytkin syöttö Smedins Mäkitupa yhdellä kädellä. Pilli soi. Käsittelyvirhe. Ja näin Penja. Ja näin heilahtaa hopeinen ketju Colinan kaulassa, kun pallo lähtee Ettan puolelle. Sielavs korkealta hyvin on siellä Colina ja Penja molemmat odottamassa, varmistamassa takakentälle ja heistä Penjalle tulee hyökkäyspaikka. Ja nyt tuntuu, että on sellaista eteläamerikkalaista sykettä kyllä tuolla Muuramen puolella tuomassa nämä 3 kaveria. Tuuletukset ovat näyttäviä suoritusten perään ja Muurame 3 pisteen johtoon hyvällä, kun Markku Uskosen syöttö lähtee täältä. Sitten laitaan Penja ja nyt ei saa Bakalov käsiään oikeaan paikkaan. Ja Antoni Penja tekee 20. pinnassa ja tässä vaiheessa aikamoisia lukemia on luvassa Penjalta tätä vauhtia. Mies valmiina verkkonaan kautta Korhonen, Seppälä laitaan Penja ja ei se nyt kyllä kentässä ollut millään. Näin kuitenkin näytetään. Kovaa se tulee, mutta katsotaanpas onko meillä ilmeisesti tarjolla todistusaineisto asiasta. Onhan sieltä se Penjan hyökkäys tulee. Ja kentässähän se loppujen lopuksi oli ihan oikein. Laidasta Sides syöttää. Hakala. Mäkitupa laittaa Smedins. Seppälä laitaan Penjaa ja se löytyy sitten ykkösnurkasta sen pallon koti. Ja 7-9 kaventuu tilanne. Ja Ronald Mendes tulee syöttämään. Pisteen ullulaisjohdossa mennään. Uskosen syöttö löytää Korhosen. Korhosen tormin vastaanotto ottaa Seppälään, joka passi löytyy Penjan. Ja Penja onnistuu. Turessuun pallo pysähtyy. Ja siitä Muuramelle piste. Ja tässä kentän parhaan pistemiehen tittelistä käydään aikamoista kisaa nyt Hakala ja Penjan kesken, molemmilla 23 pistettä jo tehtynä ja 11-16. Riskillä lähtee Penja tykittämään ja onnistuu. Sitten jossain vaiheessa terveenäkin pelaamaan. No, jos polvivaivaisena tulee tällaisia suorituksia, niin morjesta päivää. Colina! Nyt puolustaa Mäkitupa. Hakala passaa Sielavsille rohkeasti. Sielav ottaa pallon, sen hakee Seppälä. Mendes passaa Penjalle laitaan. Penja tsekkaa nyt Smedinsin käsistä. Karkaa sitten pallo maisemaan. Ja Muurame pelastaa ensimmäisen eräpallon. Kyllähän tämä erien katkaiseminen on ollut vaikeaa tänään molemmille joukkueille. Ja kuin olisin nähnyt tämän joskus ennenkin, kun vastustajan eräpallotilanteessa on Angel Penja syöttämässä.
24 pistettä on tehnyt Penja tänään Hakala ja se on 25 pistejärjestyksessä tämä Penjan toisella S:llä tänään. Riskillä paukuttaa Angel. Ja niitä pitäisi saada 3 vähintään vielä onnistumaan. Ja katsellaan, Kuoksen järjestelee vastaanottoa. Sitten jauhaa piste Ettalle ja Salvis Sielaus. Ja silmät kiinni lapset. Tällä kertaa ne voi avata, koska nyt ei tapahdu tuhoja, ei kummallekaan joukkueelle. Penja hyökkää Viiston kenttään. Samalla tämä pistekuninkainen taistelu on tällä hetkellä lukemissa. Penja 26, Hakala 27 on syöttämässä. Korhonen ja sinne taakse Penjalle pallo ja onko leveä? On se leveä pallo. Lippu nousee lahjomattomasti nurkassa pystyyn ja se tietää Ettalle 12-7 johtoa ja 5 pisteen johtoa tässä 5. erässä, josta ei kyllä näillä eväillä mitään suurta thrilleriä ole kasvamassa. Ja tässä nähdään, ja se saattoi jopa olla sisällä tuo Penjan lyönti, mutta loppujen lopuksi etastavaan 2 tähteä menee Angel Penjalle ja 3 tähden pelaaja on tänään Lauri Hakala. Ja ainakin uskoisin näin, ja kyllä, ja Paris Bakalov jää nyt